Ateena. Vieraana meillä tänään Chris Robin ja Ville Koivisto. What up? Miten teillä menee? Ottakaa shoutboxiin. Siinä on Funky Ride Outcastilta. Seuraavaksi ESG, Dance to the Beat. Otetaan meidän toinen vieraista, pikaisesti tentteen. Kyseessä on Ville Koivisto, eli Koivisto Ville. What up? Terve, mukava olla täällä vieraana teillä. Tervetuloa. Ukko pyörii tuolla Jyväskylän tanssisalin Utakossa ja Kylmiössäkin. Varmaan ihan aivan riippaa, että mikä on Kylmiö. No Kylmiö on tuossa Tanssin Utakon alakerrassa on kahvila. Me järjestetään kaikenlaisia tapahtumia ihan laajasta laitaa. Vuoden verran on toimittu, viime viikolla oli just synttäribileet. Ja tosiaan tapahtumia on ollut lunsseja, kaikenlaisia open mickeja, open dexejä, dokkari-iltoja, ihan kaikenlaisia. Tää Kylmiö on enemmän niinku nuorisolle suunnattu. Kyllä, ja ajatus olikin juuri siitä lähtee, että alaikäisille jotain muutakin kuin ihan vaan jossain nuorisonoppimista, että saa itse tulla tekemään ja vaikuttaa mitä puhutaan. Nuorisolle menovinkki, Kylmiö, Place to be, siellä tapahtuu kaikenlaista. Niin kuin mainittu, muun muassa open mic-iltoja, eli jos on asiaa riimien ja rytmin muodossa, niin väijykää. Mistä väijytään näitä tapahtumia, mistä niistä tietää? Eli Facebookista Kylmiö-sivulle tsekkailee mitä tapahtuu. Aina laitetaan heti eventtiin, kun tiedetään taas seuraava tapahtuma, mitä tehdään. Esim. Mainostuksena huomenna ennen Basso Workshopiin meillä soppaa tarjolla 6 € huokea hintaa. No niin. Päästetään meidän DJ-vieras irti. Chris Robin, ole hyvä. Höpistään kun kuullaan musaa ensin. Joo, ei taitoa juuri ollenkaan tahtoa yhtä paljon kuin valmentaa. Red Martin Uttari päälle meille vieraan. Mitä kuuluu? Kiitoksia, hyvää kuuluu. Hauskaa olla uusina tänä ohjelmassa täällä vieraana. Mitä Red Martilta on odotettu lähitulevaisuuteen? Red Martin on odotettavissa todella hyvää musiikkipanosta tänne Jyväskylän ja muidenkin kaupunkien kulttuuriin, koska meillä on juuri lansattu web-sivu Red Martilta ja sitten tuossa pari viikon päästä Red Mark Weekend, eli Tampereen illalla siellä. Eli tuonne Tampereella Red Mark alla Kylmissä 5.4. ja sitten seuraava päivä 7.5. Ja otetaan pari tamperelaista vielä. Alright. Chris Robinilla oli jotain vappuvinkkejä, mitä tehdään vappuun. No niin, eli reilu kuukausi, niin kyseessä on jo vappuaatto ja kaikkihan nyt jo varmasti miettii, mitä silloin tekisi ja minne menisi. Red Mark järjestää Ilokivessä vappuaattona, eli maanantaina 2 kerroksen bileet. Siitä ei vielä yksityiskohtia sen enempää kerrota, mutta isot juhlat ja sinne kaikki hatut päässä tai ilman. Siellä siis vielä toistaiseksi salaisuuksia. Loppuläppien aika.
Uusi Ateena kiittää tästä viikosta kuulijoita. Myös erityiskiitos Braalle, joka lainasi meille aktiivimonitorit tänne paikan päälle, että saatiin soundia jytämään. Kiitos vieraille. DJ Larvin G jättää peukkuja taustalla ja shoutouttaa se autoavaimia. Joni-veli kiittää. Soulvaltiokin varmasti kiittää Göteborgista käsiin. Pitäkää huolta toisistanne. Jättäkää mun rauhaa. Peace.